Olen hyvin tyytyväinen Ramirentin ensimmäisen vuosipuoliskon ja toisen kvartaalin suoriutumiseen. Meillä vahva myynnin kasvu, tuloksen kasvu jatkuu, pääoman tuotto on voimakkaassa nousussa, kuten myös osakekohtainen tulos. Eli nämä kaikki ovat erittäin positiivisia asioita. Kaikki meidän segmenttimme parantivat kannattavuutta nyt jo kolmannen peräkkäisen kvartaalin ajan, ja koko Ramirentin kannattavuus nousi nyt jo 7. kertaa peräkkäin. Eli tämä kuvastaa tätä kannattavuuden ja liiketoiminnan parannemisen laaja-alaisuutta mielestäni kyllä hyvin. Meidän ohjeistus tälle vuodelle säilyy muuttumattomana, eli ohjeistamme liikevoittomme vertailukelpoisin tuloksin kasvavan tänä vuonna tuosta viime vuoden tasosta. Toki on ehkä hyvä muistuttaa ja sanoa tässä, että tuo meidän ensimmäinen vuosipuolisko kyllä on ollut erittäin vahva, emmekä sisäisesti odota noin vahvaa myynnin kasvua ja tuloksen kasvua enää tuossa loppuvuodesta, koska meillä tuolla viime vuonna tuo loppuvuosi oli erittäin vahva. Toisen kvartaalin jälkeen myöskin allekirjoitimme sopimuksen meidän siirtokelpoisten tilojen liiketoiminnan myynnistä. Tämä on hyvin luonteva osa meidän strategiaa keskittyä pääomatehokkaaseen kasvuun tässä meidän peruskonevuokrausliiketoiminnassa, jossa me nähdään hyviä kasvumahdollisuuksia meille seuraavien vuosien aikana. Eli kaiken kaikkiaan hyvä suoriutuminen nyt jatkuu Ramirentissä ja olemme luottavaisena lähdössä tuohon seuraavaan vuosipuoliskoon. Kiitos.